Oli kerran pieni tyttö, joka oli niin suloinen, että kaikki pitivät hänestä, mutta eniten häntä rakasti isoäiti. Hän ei tiennyt, mitä kaikkea olisi keksinytkään pikkuisen iloksi. Kerran isoäiti antoi lapselle punaisen samettihiukan. Se oli hyvin sama, eikä tyttö tahtonut enää mitään muuta päähänsä pannakaan. Ja siksi kaikki rupesivat sanomaan häntä punahiukaksi. Eräänä päivänä äiti sanoi. Tuleeko sitä ennen pikku punahiukan? Näissä on palaa kakkua ja vähän muutakin hyvää. Paistus viemässä isoäidille. Hän on kovin sairaana ja tarvitsee valmistella ruokaa. Mene nyt ennen kuin tulee kovin kuuma. Äläkä poikkia maista niitäkään, jotta et vahingossa kaatais koriin. Ja muista sanoa isoäidille huomenta, älä ikään heti ala purkistamaan kausoppeiden kukkaan. Teen ihan niin kuin sanot. Isoäiti asui kaukana metsässä 0,5 tunnin matkan päässä kylästä. Heti metsän laidassa punahilkkaa vastaan tuli susi, mutta punahilkka ei ollenkaan tiennyt, miten ilkeä eläin susi on, eikä osannut yhtään pelätä. Isoäiti asui kaukana metsässä 0,5 tunnin matkan päässä kylästä. Heti metsän laidassa punahilkkaa vastaan tuli susi. Mutta punahilkka ei ollenkaan tiennyt, miten ilkeä eläin susi on, eikä osannut yhtään pelätä. Hyvää päivää, punahilkka. Päivää, susi. Minne matka näin varhain aamulla? Isoäidin luokse. Mitä sinulla on kopassasi liinan alla? Kakkua ja muuta hyvää. Meille leivottiin eilen ja minä vien tästä lämpimisiä isoäidille, kun hän on huonossa kunnossa. Sanoppa, punahilkka, missä isoäidisi asuu? 4 tuulin päästä tuota metsäpolkua pitkin. Se on niiden 3 tammen alla ja sitten siellä on ne pähkinäpensasautot. Kai tiedät sen paikan. Tuo tyttö on mainio vakuutus, että jos olet oikein ovella, saan napatiksi mikä tytön että ei. Kuuletpas, punahilkka, oletko huomannut, miten kauniita kukkia tuolla metsässä kasvaa? Miksi et ollenkaan katsele ympärillesi? Et taida edes kuulla, kuinka sievästi linnut laulavat. Sinähän lapset, kun olisit noissa kouluun. Ja täällähän on sentään oikein mukava. Punahilkka katsoi ympärilleen. Päivän säteet leikkivät oksien lomissa ja maa oli kirjavenaan kauniita kukkia. Isoäiti tulisi varmasti iloiseksi, jos toisin hänen sievän kuukakivun. Ja nythän on niin varhaista, että ehdin joka tapauksessa perille. Ja punahilkka juoksi tietä metsään. Poimittuaan yhden kukkasen hän oli näkevinään vähän matkan päässä toisen vielä kauniimman. Hän juoksenteli edestakaisin ja joutui yhä syvemmälle metsään. Kuka siellä? Punahilkka, avaapa ovi. On sulle kakkua ja Stop! Just. Kuka siellä? Punahilkka, on sulle kakkua ja muuta hyvää. Avaapa ovi. Painan linkkua. Olen kovin heikko näin 19 vuoteesta. Susi painoi linkkua, ovi avautui ja susi loikkasi sanokaan sanomatta. Tuotiin se vuoteeseen ja veti uutimet eteen. Punahilkka oli sillä välin juoksennellut poimimassa kukkia, ja kun hän oli saanut noukituksi niin ison kimpun, ettei jaksanut enää isompaa kantaa, hän lähti isoäidin luo. Hän oli ihmeessään, kun ovi oli auki, ja muutenkin hänestä tuntui tuvassa kovin omituiselta.